Moi, mä oon Eveliina Vesalainen, LVI-suunnittelija Granlundilta. LVI tulee sanoista lämpövesi ilma. Ja tosiaan näitä järjestelmiä on vesi- ja viemärijärjestelmät, lämmitys-jäähdytysjärjestelmät ja ilmanvaihtojärjestelmät. Eli mä suunnittelen pääsääntöisesti ilmanvaihtojärjestelmiä, eli miten ilma vaihtuu huoneessa. Arkena päivät kuluu hyvin pitkälti tietokoneen ääressä. Mä mitotan järjestelmiä, LVI-teknisiä järjestelmiä ja suunnittelen niitä. Ja sitten oikeastaan suurin osa päivästä koostuu 3D-mallinnuksesta. Eli piirretään niitä LVI-teknisiä järjestelmiä ja sitten mallinnetaan ne sinne ikään kuin rakennuksen sisään, niin nähdään, että miten ne sinne sijoittuu. Aikaisemmin, ennen kuin ei työskennellyt rakennusalalla, niin jotenkin ihmetteli sitä, että miten kaikki rakennushankkeet kestää niin kauan ja jotenkin tulee niin kalliiksi. Mutta nyt kun itse on ollut tässä suunnittelutyössä mukana, niin ymmärtää, että miten se prosessi tavallaan menee ja kuinka paljon siellä on sellaisia niin kuin turvallisuuteen ja terveyteen vaikuttavia tekijöitä, mistä pitää olla ihan varma, että ne menee niin kuin oikein. Jotenkin ymmärtää, että kyllä siinä vaan menee aikaa, että ne kaikki saadaan kuntoon ja niin kuin, että siellä on ihmisen turvallista olla. Mä voin kuvitella, että joku päivä, kun se tripla valmistuu tai valmistuu ainakin osittain, niin mä innostun hyvin paljon, kun mä pääsen sinne valmiiseen rakennukseen ja katsomaan niitä kanavia, mitä mä itse olen sinne suunnitellut. Niin mä voin kuvitella, kuin hieno tunne se oikeastaan on.